No niin, terve terve. Se on sitten niinku vlogin aika. Tässä on ollut syy, miksi ei maanantaina tullut vlogia tai mitä muutakaan video, on yksinkertaisesti semmoinen, että mä toin tuossa paljon, hoidin henkilökohtaisia asioita. Oli lääkärikäyntiä ja labraa ja vähän kaikkea. Sitten on pitänyt vähän autella anoppia tuossa lähiaikoina, jotta saatais asiat niinku rullaamaan. Hänelläkin kaikki tarvittavat. Et niinku ei tässä mitään sen isompaa on nyt käynyt. Et toivottavasti nyt tulisi sitten semmoinen hetki, että ensi viikosta lähtien pystyisin tekemään videoita teille. Ei tarvi sen ihmeempää olla olla niinku poistanut YouTubesta, kun mä haluaisin kuitenkin tehdä teille. Mä oon luvannut, että maanantaisin ja perjantaisin tulee videoita. Joten toivottavasti. Mutta pikemmät puheitta, muistakaa tykätä, kommentoikaa. Peukkuja tulee ylös, alas. Tilkkaa kanavaa ja kertokaa ihmeessä, mitä video haluatte nähdä seuraavaksi. Hei hei! Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.